kirjoittaminen on mulle edelleen tosi hankalaa ja matematiikka, numerot, ne kääntyy mulla aina nurin kurin väärinpäin. Se on mulle tosi vaikeeta. Mutta se, miten mä oon oppinut tulemaan toimeen tämän tilanteen kanssa, on varsinkin siis kirjoittamisen kanssa on se, että kun mä oon kirjoittanut jonkun tekstin, niin mä vaan aika rohkeasti pyydän joltain toiselta apua. Mä pyydän mun kavereita oikolukemaan mun tekstejä, tai mä pyydän jotain muita tyyppejä, että hei, että mulla on lukivaikeus, voitko auttaa? Ja mä tiedän sen, että, on, että välillä on semmoinen olo, että vitsi, että hävettää, että kehtaako mä pyytää apua. Mut aidosti, parhaat asiat maailmassa syntyy, kun tehdään hommia yhdessä. Niin se vaan kannattaa, ja yleensä ihmiset haluaa aina auttaa.